Hyvää päivää katsojat, ja tänään me pelataan Minecraftia. Ja tehdään semmosia erilaisia temppuja. Niin. Ja sitten tässä näette tämän tempun. Ui! Aha. Se temppu taisi mennä vähän pieleen. Olipas se vaikuttanut. Jään toisen kerran. Tai tien sitten niin kauan, että mä pystyn tähän. Tähän vesiin puun. Mä oon vähän opetellut, että mä pystyn tekemään sen tempun. Ja noin. Mitä ihmettä? Eikö tänne onnistu vieläkään? Onko se niin vaikeaa? Aatu, onko se niin vaikeaa? Testataan vielä yhden kerran. Jos se ei onnistu, niin testataan seuraavana. Kyllä tää on onnistunut yhden kerran, kun mä oon koittanut, mutta se ei nyt onnistu videolla. Ui, mä pääsin, mutta mä kuolin. Pistetään vielä uudestaan. Onpa vaikeeta. Noin. Noin. Mennään uudestaan. Missä tää ovi on? Tässä. Me ollaan siis tehty uusi maailma. Hetkonen. Mä en kyllä lähde ilman vettä mihinkään. Tää on väärä ämpäri. Tai siis... Mä otan tuosta vettä. Kiitti. Ja nyt vastaan. Noin. Me ollaan rakennettu uusi talo ja uusi maailma. Mä katson, mihin kannattaisi hypätä. Tässä nyt vähän kestää, kun mä en löydä sopivaa paikkaa, mihin mä voisin hypätä. Hetkinen. Tossa. Ui, joo! Nyt mä onnistuin. Näittekö te? Ja nytten testataan toista. Joo, niin sitten testataan toista. Se on täällä. Se on tää vene. Mun mielestä tää venejuttu ei onnistu. Kokeillaan tätä yhden kerran. Oo, se onnistuu, jos menee veteen. Silleen se onnistuu. Sitten tehdään viimeinen. Eiku siis toisiksi. Ja sitten täällä. Oottakaas nyt hetki. Tässä aina kestää niin kauan kuin tänne ylös. Mä näistek!
tekstä. Mä vaan hyppäsin sille ja laitoin se sängyseen ja sit mä suoraan menin nukkuun. Tää siis onnistuu. Ja tää slaimi tietenkin onnistuu. Tää slaimi on viimeinen. Sitten video! Tää on hankala mennä. Joo, sitten noin ja noin. Ja sitten... Hui! Aika nice, joo. Tässä Minecraft-videossa näitte kaikki Minecraftin paremmat temput, mitä mä osasin just äsken tehdä. Ja kiitos kun katsoitte videon ja muistakaa painu peukkua ja tilausnappulaa ja kelloa päälle. Tää tulee 100 ilmoitusta ja se oli sitten. Moikka!